Questo Dumbass. Aha! Osta. Poi ogni tanto osta. Ja, ja, osta, ja, noi. Ihana! Mä sen oman tiedon. Oho! Tästä mennä kouluun. Moikka! Arvatkaa miksi mun kesti. Siksi, koska mä katsoin uutta tiaraa. Mä saan sen. Tai siis ehkä mä saan sen. Mun on pakko saada se. Mä kinun sitä. Hei, muistatko se mikä päivä tänään on? En kyllä muista. Kertokaa mulle. No, sä uusi tyhmä tyyppi tulee tänään kouluun. Oh, en kestä. Varmaan ihan tyhmä. Mikäköhän sen nimikies on? No jaa, Isabella. Kysynpähän sitä vaan. Mä odotan innolla, että se uusi tyyppi tulee kouluun. Mä oon niin jännittää siis. Ai jaa. No, musta se... Ai, kiva. No, onhan sustakin, mutta mä oon jännittää... Kaikista niiden. Kato, mä toin mun herkkuun kouluun. Haluatko maistaa? Ei, kiitti. Toivottavasti se tulee pian. Ouch.